Moikka, olen Riikka ja toimin fysioterapeuttina. Ja täällä Vuolle-opistolla ohjaan muun muassa selkäryhmää, pilatesta ja senioriryhmiä. Ja tasapaino on meille kaikille todella tärkeä, mutta erityisesti ikääntyessä se tasapainon tärkeys korostuu. Ja tässä tuleekin sitten muutamia tasapainoharjoituksia, joita voit tehdä kotona. Tarkista, että sulla on hyvin tilaa ja tarvittaessa vaikka tuoli siinä vieressä, mistä pystyt ottamaan tukea. Nämä kaikki tasapainoharjoitukset löytyy eri tasoisena. Vie paino oikealle jalalle ja tuo vasemman jalan varpaat siihen lattiaan ja lähde täältä avaamaan lonkkaa. Tästä saat haastavamman, kun tuot vasemman jalkaterän siihen polven viereen ja jatkat samaa liikettä. Samaa kummallakin jalalla, valitse itselle sieltä sinulle sopiva taso. Älä päästä lantiota kiertymään. Seuraavassa liikkeessä tuo taas paino oikealle jalalle ja lähde sieltä nostamaan vasenta jalkaa sivulle. Vartalo pysyy suorana. Tähän saat haastetta sillä, että kallistat vartaloa samalla tähtiasentoon. Ja sama toiselle puolelle. Vie seuraavaksi sitten ojenna sieltä vasenta lonkkaa taaksepäin, pieni kallistuminen ja palautus. Näytän samaan sivuttain. Tästä taas haastetta sillä, että nostat jala ilman, kallistut eteenpäin ja palautat. Sama toisella. Ja sivuttain. Haastetta saat sillä, että nostat jalaa ilmaan, kallistus eteenpäin. Hyvä. Vielä päkiöille nousu. Nouse molemmille päkiöille. Halutessa nosta kädet ilmaan. Voit kokeilla tätä myös yhdellä jalalla. Pieni nosto riittää. Ja sama toisella. Kiitos.